Huomenna vähän tässä väsääjää, kun tuli valvottu koko yö. Miten me valvoimme? Tietenkin viihde, YouTube, syömällä, ESMöillä, kahvilla. Tää paska muuten, kun keitin kahvia. Tämä paska irtos tästä. Näin. Jotenkin. Ja sit se tälle lähti lento. Mikä se on suunnilleen tässä näin. Sitten kiehottelet suoraan käelle. Se on punainen jälki. Mitä nää teet? Täällä on näin päin. Hyvä juttu. Siinä on pärinäkoira, nukkuu nyt. Tällä kertaa tulee että vittu viinitilaukakka. Siinä on nikotinelli. Joo. Näin. Väsyttäviin. Tunnelmallisiin tunnelmiin.